Powerpile on suomalainen täysin uusi innovaatio. Tehdään perustusten vahvistamistyötä. Eli syvillä savikerrostumilla puhutaan tuommoisesta vaikka 40-50 metristä savea. Jos on vanha rakennus, joka painuu epätasaisesti, niin siellä teräspaaluilla vahvistettaessa se joudutaan paaluttamaan kovaan pohjaan saakka. Eli paalupituudet tulee hyvin pitkiksi ja kustannuksetkin kasvaa sitä myötä huomattaviksi. Nyt kun käytetään koheesiopilareita, voidaan käyttää vain noin 10-12 metriä pitkiä pilareita, jolloin se rakennuksen kuorma saadaan vietyä syvemmälle, saadaan sitä rakennuksen alla olevaa painuvaa savikerrosta pienemmäksi, myöskin painumat vähentyvät huomattavasti. Eli kun puhutaan koheesiosta, puhutaan tämmöisten partikkelien välisistä vetovoimista toisiaan kohtaan. No maarakenteissa pienillä raikkoilla, savella ja siltillä se koheesiovoiman suuruus suhteessa siihen raikkokoon on suurempi. Ja kun niitä rakeita on savessa äärettömän paljon, niin silloin myöskin se kokonaiskoheesiovoiman suuruus kasvaa huomattavaksi. Tämmöinen polymeeripilari, kun asennetaan saveen koheesioon, niin tämä polymeeri absorboi itseensä vettä siitä ympäröivässä savesta. Eli kovettuessaan ja myöskin kovettumisen jälkeen täältä ympäröivästä savesta tunkeutuu tai imeytyy vettä tänne polymeeripilarin sisälle. Ja samalla kun imeytyy vettä, imeytyy myöskin tästä vierestä savihiukkasia, savipartikkeleja sekä tähän pintaan että osittain myöskin tämän sisään. Ja silloin muodostuu koheesiovoima tämän pilarin ja sen ympäröivän saven välillä, kun siellä on molemmissa näitä savipartikkeleja. Niin saadaan aikaiseksi tämmöinen koheesiokantavuus, joka on hyvä varsinkin näillä syvillä savikerroksilla, kun voidaan käyttää lyhyempiä pilaripituuksia. Ja tehdyssä koekuormituksissa on havaittu, että se koheesiotartunta on huomattavan suuri. Vanhoilla perinteisillä menetelmillä perustusten vahvistamisen kustannukset kasvaisivat huomattavan suuriksi. Ne tulisivat jopa suuremmiksi kuin sen varsinaisen kiinteistön arvo. Nyt kun voidaan käyttää koheesiopilareita, niin saadaan kustannuksia alennettua huomattavasti. Kun tämä elementti asennetaan vanhan perustusrakenteen läpi suoraan, toisin kuin yleensä teräspaaluilla, jotka asennetaan usein sen kuorman tai rakenteen viereen, niin me saadaan suoraan tämä polymeeripilari asennettua vanhan perustusrakenteen alle. Se tukee suoraan sitä vanhaa rakennetta. Eli ei tarvita mitään erillisiä kuormansiirtorakenteita, joilla kuorma vanhalta rakenteelta siirrettäisiin uudelle perustustavalle. Etuna vielä tietenkin tällä menetelmällä on häiriöttömyys, eli teräspaaluja yleensä asennetaan lyömällä, jolloin siinä tulee tärinää. Vanhat herkät rakenteet, jotka on painunut, ovat jo osittain ehkä rikki, vaurioituu yleensä työn aikana vielä enemmän, eli halkeamat laajenee ja tulee muuta uusiakin halkeamia. Tällä menetelmällä tehtynä halkeamia ei synny, eli ei tule mitään tärinöitä. Ja sitten myöskin tämä, että pystytään asentamaan pienessä tilassa. Teräspaalujen asentaminen vaatii yleensä kohtuullisen kookkaat laitteet. Tällä me pystytään asentamaan näitä noin 1,5 metrin korkeusessa tilassa aivan vaivattomasti. Ja myöskin nämä elementtikoot on pieniä, halkaisija on pieni, vauriot vanhoille rakenteille on pienempiä, koska tarvitaan pienemmät reitit näillä elementeille rakenteen läpi. Lisäksi tämmöinen koheesiopilarointi, jolloin rakennus jää edelleen painuvaksi, eli siitä ei tule painumatonta, mahdollistaa sen, että voidaan tehdä vain osittainen vahvistus. Eli jos joku yksittäinen nurkka painuu paikallisesti enemmän kuin muu rakennus, voidaan sen yksittäisen nurkan alueelle asentaa koheesiopilareita. Silloin siinä ei tule semmoista rajatilannetta, että olisi painuva osa ja painumaton osa, vaan silloin siinä on vain yhden alueen painumaa hieman hidastettu. Eli kun rakennus on painunut esimerkiksi näin vinoon, niin voidaan rakennuksen eniten painunut alue täältä pilaroida siten, että tänne painuneempaan reunaan laitetaan pidemmät koheesiopilarit ja niiden pituus muuttuu kohden tätä vähemmän painunutta aluetta. Ja pikkuhiljaa rakennus painuessaan tämä pilaroitu puoli painuu hitaammin, niin pikkuhiljaa rakennus painuessaan jopa suoristuu. Ja tällöin myöskin tilanne on rakenteille huomattavasti hellävaraisempi kuin se, että se paulotettaisiin kovaan pohjaan ja tunkattaisiin ylös. Koska tämmöinen nopea suoristaminen on aina hyvin väkivaltainen toimenpide rakenteille. Nyt kun se pikkuhiljaa saa suoristua, rakenteet pikkuhiljaa muuttavat muotoaan,
niin silloin ei synny välttämättä edes halkeamia eikä myöskään mitään muita ongelmia siinä rakenteissa.